kehitystähän me ollaan nähty. Nyt valtioneuvosto on tehnyt tämmöisen periaatepäätöksen robotiikasta ja automaatiosta, ja nyt meillä on odotettavissa, että ministeriötkin lähtee aktiivisesti mukaan kehittämään robotiikkaa ja tuomaan myös niitä näkökulmia, mitä se ehkä vaikuttaa yhteiskuntaan. Ja senkin takia nämä RoboStudio-keskustelut ovat tärkeitä. Nämä jää tänne striimiin ja tallenteiksi, että pääsette niitä tutkimaan. Meillä on täällä, meidän paneeli odottaa vielä yhtä vierasta, Harri Jaskaria, mutta esittelen kuitenkin tässä vaiheessa muut panelistit. Tässä on Ari Maunuksela. Hän on Teuvan aikuiskoulutuskeskuksen rehtori ja pitkäaikainen robotiikan puolesta puhuja, myös Airo Islandin jäsen. Tässä on Anu-Hanna Anttila. Hän on työelämätutkija Metalliliitosta, on tutkinut paljon muun muassa nuorison työllistymistä eri aikakausina ja varmaan saadaan hyviä ajatuksia siitä. Täällä on Janne Leinonen, sä olet ABB-robotiikka-liiketoiminnan johtaja ja tehnyt merkittäviä askeleita robotiikan edistämiseksi Suomessa sitä kautta, että uusia robotteja ollaan saatu myös Suomeen. Janne on myös Airo Islandin jäsen, tai siis ABB ja Janne on siellä hallituksessa mukana. Tässä on Ville Peltola, teknologiateollisuuden viestintäjohtaja, eikö niin? Toimialan johtaja, selvä. Hyvä, se tuli tässä selville. Ja me odottelemme vielä Harri Jaskaria, joka on tuolla